Terve! Pitkästä aikaa. Ollaan teillä ulkona nyt kuvaattaa Vilmiä. Joo, ei muuta kuin terve kaikille pitkästä aikaa. Ja tehdään tästä semmonen intro-video tähän videolle ja intro-videolle. Kyllä. Joo. Ei oo videota vähän aikaa. Toista kuukautta taittaa olla, kun on viimeksi julkaissut ja no se on välillä semmoista. Työt pitää tehdä ja pitäis kuvata ja ei sitten on välttämättä niin ennen poveria illalla ruveta editoimaan. Tai voi olla semmonen mieliala, että ei tule kuvattuakaan, mutta joo, on ollut työrintamalla aikamoista haipakkata. Tämä viikko on ollut vähän hiljaisempaa, mutta rehuja on tehty ja kaikkea semmoista. Remonttia on tehty. No, laiskatöittään tuossa luettello. Ei siitä se enempää. Välillä on tullut kuvattua ja sitten ei oo tullut kuvattua ja sitten on tullut pihaan ja on ruvennut nukkumaan ja pihahommia, puuhasteluja ja sen semmoista. Kyllähän se kun joku löytäisi joku joka editoisi nämä videot, vaan näissä on aina se oma juttusa näissä videoissa, mikä välttämättä haluaa tuoda esille. Voipi olla, että siinä on kätketty tänne videolle joku juttu, niin sitä mielellään aina ite editoisi nämä videot ja näin, mutta taitaa mennä siihen, että pitää ruveta ehtimään joku, joka nämä ruppasi editoimaan nämä videot, niin näitä sais vähän kovemmalla syklillä tehtyä. Näkyy nämä kesät menevän semmossa, että pitäis vaan ottaa aina se päivä siihen editointiin aikaan ja kerran viikkoon yrittää julkaista se. Mutta no, ei siitä se enempää. Nyt tätä tulloo. Lähdetään ajassa vähän taaksepäin. Lähdetään tuonne kevääseen heti ja laitumalle lasku tapahtumaan mennä. Lähdetään sieltä liikenteeseen purkamaan tää videojonno ja no lähinnä se niittovideo siinä välissä, mutta lähdetään sitä keväältä on videoita julkaisematta tosiaan, niin laitumalle lasku tapahtumaan lähdetään ja siellä Pehtorille luovutettiin lahja. Olin oikein otettu, siitä tulloo kanssa, niin ja laitumalle lasku tapahtumassa oikein ahkeria nuoria työmiehen alakuja. Terve vaan teille kaikille. Päästä kohta näytölle. Alokkeen valmiina. Niin. Lähdetään sieltä purkamaan tää video jonnoa ja puretaan nuo vanhat filmit pois tuosta. Niin jätäpähän ainakin vähän se, että siinä on Pehtorin My Day-videota keväältä ja semmoista, mutta nyt ollaan kuitenkin jo heinäkuussa, niin. Mutta eikä se mitään. Pian asia, että näitä tulloo. Eikä nyt. No siinä on sitten viime syksyltä tullut kyntövideo. Meillä on semmonen tosiaan taisin sanoakin jo siitä Carpidin kärkipalaa kulutustesti on manössä ja kynnettää ja katsotaan sitä, että mitenkä se kärkipala kulluu, tuommoinen kova palaa kärki. Puntaroijaan sitä ja se on puntaroitu ja semmonen, mutta lähdetään nyt kahtomaan joka tapauksessa keväältä niitä videoita. On hyvin pahoillani, että ei oo tullut videoita. Videotuotanto ei oo edelleenkään loppumassa. Välillä vaan pitää ottaa sitä omaa aikaa. Ja
keskittyä ihan työntekoonkin, mutta kyllä näitä tulloo ja mukava, että olette pysynä kanavalla ja olette kahtonutkin videoita. Nyt minä sanon heti terveisiä Kiuruvedelle. Mulla on muistissa täällä. Aleksille, Larille ja Veeralle terveisiä. Nyt tuli terveiset perille varmaan, toivottavasti ainakin. Tiedätte kyllä ketä ootte varmaan, mutta näin. Mutta nyt lähdetään siihen laitumalle laskuvideoon ja lähdetään siitä eteenpäin kahtelemaan. Kiitos kun katsot tätä videota ja pysyhän kanavalla. Tilatkin kanavata, vaikka välillä on hiljasta. Mutta yritän parantaa tapaani. Näin myöten. Kiitoksia. Näkyykö sitä takana siellä? Oi, nyt sitä lähettää, nyt sitä ruvetaan tuolla lähellä olemaan. Tietenköhän samasta kohtaa lähettää nää kameran vielä kuin viimeistä. Minua varmaan jännittää taas enemmän kuin ketään muuta. Onhan sitä muutama ynnykkä jo laitumella siellä valmiina jo. Mihin me ajettaa? On niin kapea portti tuossa, että sovitaanko me pari pyöriin kanssa tästä menee? Eihän me sovita menee. Joo. Ajoin niin viereen kautta. Viime vuonna oli menossa toista kautta ja sitten ohjasivat tätä kautta, mutta nytpä se olikin toisinpäin. Ei se mitään. Mennään täältä. Täältä näin, täältä näin. Tulitteko työ tarrojahkeen? Joo. Montako otatte? Varmaan 2. 2, joo. Loukapahan. Kiitos. Mikä on fiilis tälle päin? No hyvä. Hyvä. Haluatko kameran? Joo. Sano terve. Terve. No niin, nyt pääsitte kameran. Mitenkä mikä fiilikset tähän päivään? Ootatko innolla lehmiä laitumelle? Joo. Joo. Kyllä. Pyssyykö ne aittaaksesi? Kyllä. Ainakin ne viime vuonna pysyi. Joo. Toivottaa, että ne pysyy. Ei. Ja pitää varmaan minun lähteä sitten perään juoksemaan. Joo, ei mitään. Jatketaan. Siinä on ventti näätillä ja lettuja on, makkarata, kahvia, kaikkea. Ei hirveästi kuvata lapsia tuossa ja kaikkea, mutta eiköhän tästä sieltä nuoria tullut. Tarroja on. Niitä on tuolla traktorin kopissa. Kuinka sentti toimii? Toimii. Kesän kirmailut. Aloitetaan sillä, että otetaan kiinni tuosta langasta. Ei tunnu missään. Vähän jytkä. Ei tunnu paha. Ei ole. Älkää työkokkeen. No, minä otan tuosta nyt kiinni työvoitta todistuu. Noin. Enkö ottanut? Joo. Hyvä. Ei kerran jytkäti. Joko ne tullo? Vasta ne tuolta luokse. Otetaan vilimiä. No se on lehmä mielissä, kun pääsee juoksemaan tuonne. Harmi, kun on ollut satamata tässä koko... No aamulla oli aikaisin satanut, mutta...
Nyt rupes sitten sataa. Vieläkö katkaista? Tässä kesää kuivaa. Nyt ruppaa portit auki. Onko siellä TikTokissa? Oon minä siellä. Millä nimellä? TikTokissa. Niin. Tontsale, kohta se oli. Tontsale. Että nämä tulloo YouTubeen nämä. Sieltä. Häntä suorana painetaan maneen. Urho ei kone pehtuu. YouTubessa on kone pehtuu. Löytyy se jollain hakusanalla TikTokissakin varmaan. Silloin voi kaahet. Tasajalakka. Vielä sille pari jää, hyö ei halua. Urho ei tämä. Mä niin ihan kilvan juoksu. Mä en uskalla. Mä en uskalla. Haluaa mennä lämpimään nopeasti. Ne tykkää. No, ne mä niin rakasin naveen. Ei ne välttämättä kaikki haluu. Nyt ne tullaan jo takaisin. Tai olla tismalleen samassa paikkaa kuin vuosi. Sanottakaa kameralle terve. No niin, terve. Moro. Kyllä teillä nyt taas kastaa. Ei mahaan mei. Jeremias, lähdetkö kyymissään? En minä mene. No niin, me lähdetään. No niin. Terve. Sanottako työ sanojakin jo terve kamera? Onko, sattako vettä? Valitettavasti. Haittaako se mitään? Ei ole sokerista tehdä. No niin, se on ihan oikein. Mitenkäs se, onko se tämmönen vesisaje nyt niinku tuolle pellolle, niin onko se hyvä vai huono? Hyvä. No jos liikaa sattaa vettä, niin silloin se on huono. Kyllä, se on just näin. Mutta ei ole kyllä viime aikoina satanut yhtään. No, niin. Niin. Niin ja pyörällä hyvä rälläilypeli. No joo. Jos tykkää tuolla kurassa rällätä, niin ja työhän tykkää. Eikö vaan? Muistatte kurahousut laittaa poikalla. Ei niitä tarvitse. Työhousut se Mitä likaisempana kotiin mennä, niin sitä parempi. Ei. Hyvä. Ja työhousut asia. No niin. Työhousubängi. No niin. Se on hyvä aloittaa jo nuorena työhousuja pitämään, niin teettää sitten, kun pitää ruveta töitä oikeasti tekemään, että miten ne tuntuu. Kyllä, kyllä. Hyvä. Hieno juttu.
Joo. Nytpä se ruppee olemaan päivä jo taputeltu ja nyt minua ruppee ehkä jopa vähän jännittämään, kun on se mistä siinä videon alussa puhuin. Niin se tapahtuma tässä tulossa, niin lähettäpäs tuota kahtelemaan. Kuulepa kanatehtori. Joo. Sinä kun oot näitä perheohjelmia tehnyt Joo. tässä. Joo. Lapset seuraa ne isit ja varsin ne äidit. Kyllä. Niin. Mutta sitten kun minä oon katsonut sitä sinun turvallisuuspuolta vähän siinä, kun sinä semmoisella pikkusella nysällä niitä isoja säkkiä aina Niin joo. niihin kanssa touhuun. Niin, noita apulantoja. Niin. Kyllä. Niin, apulantoja. Kyllä. Niin, eikö se olisi aika sinun niin siirtyä pitempiin vartiksi, en kuule. Kyllähän sitä sit turvallisuutta tois. Niin. No minä ajattelin tätä, että me haluttais jatkossakin nähdä niitä sinun videoita. Joo. Niin. Että jää sinne säkiin alle. Kyllä. Tässä olisi ratkaisu kuule siihen hommaan, että jos keleppo, niin minä voisin tämän luovuttaa sulle. Ja jos luppuat, että tällä aikaiset ne säkit jatkossa. Voi kuulla ihan varmasti. Ootapa, nyt pitää ihan kiitoksia. Kiitos. Kahtokepa tätä. Joo, kyllä. Se on kyllä ollut, niin täytyy sanoa, niin se on semmonen virhepaikka ollut, mitä on tullut videollekin kuvattua ja näin, mutta hyvä, että joku sen huomioipi ja huomioipi se, että mitä sitä annetaan myös muille siitä videolta, niin annetaan hyvää esimerkkiä kaikille muillekin tämä. Ja ruvetaan käyttämään tätä. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja kiitoksia paljon tapahtumasta. Kiitos kun tulit. Joo, kiitoksia. No niin. Vielä piti tulla sanomaan tähän loppuun, että olipahan mukava päivä. Oli oikeesti mukava päivä. Ja näitä nuoria ihmisiä ja vanhempia ihmisiä, jotka tuli juttusille ja haasteltiin ja juottiin kahvia ja muuta. Oli mukava päivä taas, että kiitoksia kaikille ja kiitoksia vielä tästä Pehtorin työturvallisuuden parantamisesta ja sen siihen huomion kiinnittämisestä ja kyllä niin täytyy vaan kiitellä, mutta kiitoksia kaikille paikalla olijoille, kiitoksia teille katselijoille, jotka katsoivat videoja ja ei muuta kuin hyvää kasvukautta ja kaikille jatketaan.